Hirvi. Hampaton läskön maistamassa peppumiehen tomaton kepsuttia. Ja makuna siinä on habanero. Tomaatti sose 67%. Habanero sillimurska 6%. No niin. Vaan tällä. Joo, siinä on repäistävä kalvo. Noin. Ja niin vatkathanpa sen. Noin. Ja otetaan sitten klusikka rumaan käteen ja lyräytelläpä sitä sinne. Kyllä se kepsutilta tuoksahtaa. Aika normaalin näköistä. Ei tuossa hirveästi näytä olevan mitään, mutta no, katsotaan onko maussa. Joo, kyllä täällä poltetta on. Ja habanero maistuu siellä. Tämä ei kyllä ihan aloittelijan tavaraa ole, että niin jos ei hirveästi ole toleransseja silliin, niin tätä ei välttämättä silloin tuota voi suositella. No, maku on semmonen semi-ok, ei tämä mitään tajunnan räjäyttävää ole, mutta tämmönen perushyvä sillin kepsutti, niin annetaan tälle arvosanaksi 3/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hervellistä, niin otetaan pieni Jussin isetea. Noin, iloista päivää kaikille. Se on morjes.